Tervetuloa tämänkertaisen Minun Tallinnan jakson pariin. Luvassa on taas mitä ihmeellisimpiä pyrähdyksiä ympäri Tallinnaa. Ja yksi mun pitkäaikainen haavekin tässä jaksossa toteutuu. Mutta ensiksi on syytä syödä hyvä lounas. Tervetuloa! Kiinteä lounas saa hieman odottaa, sillä nyt suuntaamme Laikadulle ja tapaamme vanhan tuttumme Tapio Mäkeläisen. Toompealta tuonne Paksulle Margareetalle itse asiassa ja entiselle satama-alueelle kulkee kaksi todella pitkää katua tuossa vieressä. Katu, joka on pitkä ja laji, joka on siis leveämpi. Tarkoittaa leveää. Mutta siis tässä on niistä todella siis vanhaa Tallinnaa, eli siis 1314. On tämä katu jo mainittu asiakirjassa, että silloin se oli varmasti jo olemassa. Joo. No me ei olla pelkästään tultu ihaileen katua, vaan täällä kannattaisi. takaa löytyy jotain muutakin. Mitä sieltä löytyy? No joo, siis katuhan on hieno, mutta että, tietysti tässä on yksi sellainen niin kuin Tallinnan niin kuin salaisia aarteita, eli siis ehkä koko Viron paras olutpubi ja siis sen kauppa, joka tuossa on ihan vieressä katutasossa. Siis tämä on sellainen paikka, niminen baari, paikka, the place, jota siis ehkä tavallinen turisti ei sillä tavalla tiedä, mutta jos tänne tulet ja katsot, näet, että 754 eri olutta, että se on varmasti Viron ennätys kyllä, että siis jos aiot täällä ruveta olutta juomaan, niin tässä voi mennä pari vuotta, kunnes ennen kuin päästään pois täältä. Ei muuta kuin mennään katsoa, mitä tämä paikka pitää sisällä. Olutta. Se uusi, mä vaatsasin, että on niinkin semmoinen Olutbaarissa on käsittämättömän laaja valikoima eri oluita ympäri maailmaa. Kohta onkin erityisesti olutharrastajien suosiossa ja paikkaan tullaan maistelemaan uusia makuja ja nauttimaan oluesta. Onko se samea, onko vaahto, siinä on väri. Ei saa valoa vasten ihan vaan se oikea väri tulee. Sen jälkeen haistellaan. Saimme myös samalla Tapiolta pikakurssin siitä, mitä asioita on hyvä ottaa huomioon oluen maistelussa. Ja mikäli olutbaarin tarjonta ei saanut vielä päätä pyörälle, kannattaa poiketa viereisessä kaupassa, josta tuotteita voi ostaa mukaan. Koht löytyy osoitteesta Lai 8 sisäpihalta. Tämä seuraava kohde on ollut listalla jo pitkään. Käsikirjoittaja-tuottajamme Risto olikin kuumeisesti etsinyt keinoa päästä kuvaamaan tämän massiivisen rakennuksen sisätiloihin. Lopulta meitä onnisti ja Eesti Arkkitehtuurikeskuksen kautta kierros järjestyi. Nyt pitkäaikainen haave toteutuu. Päästään tutustumaan tänne Tallinnan Linnahalliin. Mun täytyy sanoa, että mä en ihan kauhean useasti jännitä näitä paikkoja, mutta jostain syystä tää herättää musta niin paljon tunteita, että tässä ollaan vähän jännän äärellä, mutta mennään tutustumaan. Joo, tässä on hyvät yhtymäkohdat Tampereen Työväen Teatteriin. Katsoo, on aika leveä tää näyttämä, mutta 4500 on mahtunut tähän näin aikanaan ja
hyvin on kuulemma ääni kuulunut täällä, että mikäs tässä olisi vetää keikkoja tämmöisessä paikassa. Ei tarvitsisi montaa vetää, niin olisi jo 50 000 ihmistä katsomassa. Hiljaiseksi vetää. Aivan mieletön kokemus. Tämä oli siis kerta kaikkiaan upea ja tutustumisen arvoinen kohde. Ja Sokerinan pohjalla oli tietysti toi näyttämö, joka oli ihan mielettömän kokoinen, ja se sali. Se oli kyllä niin hienoa. Oli hieno nähdä kaikkia niitä paikkoja siellä lavan takana ja alla, pukuhuoneet ja muuta. Ja todellakin tässä on vielä ollut tuo jäähalliosiokin tuossa vieressä. Tällä hetkellä on saatavilla englanniksi, venäjäksi ja tietenkin viron kielellä löytyy opastettuja kierroksia. Suomeksi löytyy ryhmille tilauksesta saaneita suomenkielisiä opastettuja kierroksia. Tiedot tulee kohta tuohon ruutuun. Suosittelen! Nyt on kierrelty ja kävelty ja satanut loskakin kasteli kengät, joten tähän väliin on hyvä saada jotain lämmintä ruokaa. 2 päivää yritettiin metsästää ja tehdä tutkivaa journalismia ja löytää mahdollisimman edullinen lounaspaikka. Siinä kuitenkaan onnistumatta. Oltiin tuo pitkin poikin Tallinnaa eikä oikein löytynyt. No, päätettiinkin sitten, että tullaan tuttu ja turvalliseen Tommin grilliin. Ja kun luvassa on lisää kulttuuria, kuuluu silloin nauttia ehdottomasti pullo viiniä. Löydettiin hieno viinipaikka. Enpä ollut ennen, olen monta kertaa kävellyt tästä ohitte, enkä sen takia osaa sanoa tätä tarkemmin, mutta mä väitän, että tuottaja Risto pistää tohon noin alle osoitteen ja paikan nimenkin sitten. Tultiin tänne, täällä oli erittäin hyvä tarjoilu. Pyydettiin viiniä. Hänellä oli heti tuossa noin useampi pullo maistettavana. Maistettiin, löydettiin sieltä sopiva. Tilattiin vielä juustoja ja oliiveja tähän näin. Ja hintakaan ei päätä huimaa. Pullollinen hyvää punaviiniä. 25,50. Että kannattaa tulla täälläkin käymään tohon osoitteeseen. Erikoishuomiona mainittakoon, että tämä viihtyisä paikka on erikoistunut bulgaarialaisiin viineihin. Vielä lämmin kiitos ystävällisestä ja asiantuntevasta palvelusta. Minun Tallinnani kulttuuriosio vaan sen kun jatkuu. Nyt ollaan tultu tänne Rahvusoopperaan. Corsair on oopperan, itse asiassa balletin nimi, mitä ollaan menossa katsomaan. Tää on hieno paikka, Solaris ostoskeskuksen ja Viru-keskuksen tässä vieressä oleva tämä vanhat rakennukset. Suosittelen, kannattaa tulla käymään. Ja nyt katsotaan, minkälainen tämä balletti on. Esityksen kuvaaminenhan on kielletty, mutta ystävällisesti saimme Corsairista kuvia käyttöömme. Aivan loistava perunasalaatti. Väliajalla pitää vähän tankata, että jaksaa katsoa. Oli raskasta palettia. Hienon näköistä. Aivan fantastista kerrankin. Kannattaa tilata väliaikatarjoilut etukäteen. Näin välttää jonottamisen ja tauolla voi vaikkapa luoda uusia kontakteja. Mutta nyt kello soittaa takaisin saliin.
Siinä loppui justiinsa Corsair-baletti. Aivan fantastinen ja kerta kaikkiaan raikuvat suosionosoitukset oli päätyttyä. Ja siihen päättyi myös tämä meidän tämänkertainen jakso. Oli mukavaa, että olitte seurassa. Ensi kerralla ollaankin sitten jo jouluisissa tunnelmissa. Moi moi! Risto, kun kuulet tämän, täällä puhuu sinun todellinen johtajasi. Tarjoa enemmän juomia Janille. Hän on nääntyneen näköinen.